Hei, minä olen Asianajajaliiton puheenjohtaja Hanna ja tässä vieressäni on varapuheenjohtajamme EP. Emme ole koronan vuoksi voineetkaan juuri tänä vuonna kohdata, mutta tässä sitä nyt ollaan ihan livenä. Toki turvavälein. Tiesitkö, että järjestämme alkuvuodesta 15. tammikuuta virtuaalisen huipputapahtuman? Asianajajaliitto järjestää asianajovuoden avauksen, jossa palataan ihan oikeille käräjäkiville. Sillä, kuten olet varmasti kuullutkin, asianajopäivää ei valitettavasti koronatilanteen vuoksi voida järjestää. Ei silti huolta. Olemme suunnitelleet upean uuden tapahtuman, jossa keskitytään asianajoalan tulevaisuuden näkymiin. Tällaista ohjelmaa et ole ennen nähnyt, etkä tule näkemään. Parasta tässä kaikessa on se, että se on lisäksi asianajajille ja kutsuvieraillemme ihan ilmainen. Asianajovuoden avaus pidetään iltapäivällä. Ja sen jälkeen kannustamme kaikkia osastoja, asianajotoimistoja ja asianajoporukoita pitämään omat jatkot parhaaksi näkemällään tavalla. Ehkäpä lasillinen kuohuvaa tai illallinen kollegojen kesken. Turvallisesti, totta kai. Mitä mukavaa sinä keksit asianajovuoden avauksen juhlistamiseksi? Tapahtuman ohjelma julkaistaan loppuvuodesta. Seuraa liiton tiedottamista ja tule mukaan virtuaalisesti. Mekin tulemme.